teen vai mitä? Joo, kyllä siinä pieni murtuma on. Ruvetaan kissaamaan. Voitteko tulla auttamaan? Siellä on sattunut. Mun mieheni on pudonnut katolta. Hänellä vuotaa verta päästä. Nyt me saadaan apua. Talosti. Ai, se sattunut. Mistä sä sitä ajattelit tehdä sitten ne säästöt, mitä nyt valtuustoa vaatii? No, tässä on nämä 6 kohtaa koottu. Näistä on käyty keskusteluja. Ensiapupalvelut, laboratoriopalvelut, röntgen. Röntgenin kohdalla tilanne on se, että Yli 3 metriä. Hän on ollut tajuissa. En ole oikeastaan ymmärtänyt kysyä häneltä. Mutta kun synnyttäjä on aina vastannut, jos jotain. Minkä kohtaan sä vastapajalta? jokainen kohde on oma säästökohteensa. Kyllä. Ja ongelma on minun kannalta se, että kun minä esitän jonkun, että tästä minkä takia te tarvitsette tämän rahamäärän, varsin hyvin perustelusti mulle kiikutetaan paperi eteen, josta on luettavissa, että tähän ja tähän se menee. Hankin rahat jostakin. Kyllä. Ja Mut tähän on tultava. jos saan sut keskeyttää siinä, niin esimerkiksi ensiapupalvelussa, siellähän on ammatti-ihmisiä. On. Ja he pystyvät sinua tässä asiassa auttamaan. Sinä annat vain rahasumman, millä heidän on tultava toimeen. He pystyvät ehtimään sitten nämä säästöt. Te olette ollut talossa kauan. Palvelusvuosia tulee täyteen 30 vuotta. Lääkäri, niin nuori mies, tuli tähän uuteen sairaalaan. Niin, perässä tullaan. Teillä ne on päivät vähissä. Onko se paperin mukaan niin vakavaa? Hei, tarkoitin palveluspäivät ennen kuin jäätte eläkkeelle. No, viimeistä päivää tässä ollaan töissä. Onko teillä mitään vaivoja? No, on vähän sen mapinota tässä kädessä ja sitten tuollakin pääpuolessa vähän. Joo. No siitä täytyy tehdä sillä lailla, että jos se tuntuu, että se lisääntyy, niin sitten pitää ottaa jatkotutkimuksiin teille. Niin, Esko täällä, toisetko mies, kun se sydänhylmi? tuupana. Joo, kiitos. Ei täällä mitään hälyttävää. Yksi lisälyönti tuolla näyttäisi. Onko teillä ollut rytmihäiriötä?
kyllähän se pompottaa joskus ihan aiheetakin ja joskus aiheesta. Valtuustohan vaatii sitä, että se 3% on nyt saatava pois tänä vuonna. Että Koko summasta. Koko summasta. Kyllä. Mutta tässä on 6 kohtaa näissä plus nämä hätäjärjestelyt. Kaikki on sanomassa, että on otettava pois, mutta mitään konkreettisia säästöesityksiä ei tule miltään alalta. Varmaan kerkesitte jo hermostua täällä, kun joudutte odottelemaan. Joo, tää on aika raskasta. Pelkkä talousmies. En minä tunne näitä rutiineita, mihin sitä rahaa käytetään. Sitä voidaan hupeloida ihan mennen tullen. Sinun tehtäväsi on valvoa siitä, että säästöjä syntyy. Kyllä. Minä tiedän sen hyvin tarkasti, että se on minun tehtävä, mutta kun minä menen jonkin hallintokunnan juttusille ja kun minä sanon heille, että nyt tämä määräraha on käytettävä näin ja näin. Muutaman tunnin seuraavaan. Kiitos teille. Voisinko mä lähteä käymään tuolla? Ilman muuta. Ja niin aika rientää. Oliko teillä muuta? Ei mulla mitään erikoista. Niin, silloin kun lääkäri tuli tähän taloon, niin silloin kun minä kävin korjaamassa sen vesijohdon ja laittamassa sen pyykkikoneen paikalleen, niin silloin oli puhetta, että te sitten vaikka jotakin lääkettä tuohon ihottumaan. Tietää lääkäri. Kyllä, minä en yleensä kirjoita, mutta kyllä te olette sen ansainneet. Paljonko siihen tulee? 400 grammaa. No olisi nyt voinut kyllä puoli litroakin kirjoittaa. Jääköön tämä sitten meidän kahdenkeskiseksi salaisuudeksi. No niin, olkaahan varovainen tämä ihottumalääkkeen kanssa ja hyviä eläkepäiviä vaan teille, Evertti. Kiitoksia. Yritys otti 400. Mies on teille